tämä päivä on mennyt vertikaalihikauksen parissa. Olin siellä yhteensä noin 9 tuntia. Kala oli huonolla otilla, yksi pieni tärppi. Ja vettä alla oli noin 6-8 metriä. Kaaret olivat todella isoja. Eli luvassa on vielä isoja kuhia ja haukia. Kaiken tämän ohessa poikakin rupesi kävelemään. Tämmöinen päivä tänään. Mutta jatkamme näistä kuvista ja tunnelmista seuraavan videon. Se on hei hei!